No niin, moro kaikki. Tänään on meidän tämän kanavan eka video. Me ollaan Kiito Gang ja tänään me pelataan vähän Fortnitea. Joten let's go! Ranked reloadi. Kaapa ready. Let's go! Jos ette vielä seuraa, niin käykää seuraa Ganger Plays. Zetalla niinku. Se on mun oma kanava, käykää seuraa sitä. Sekä käykää seuraamaan TikTokissa, sekin on Ganger Plays. Sekä käykää seuraa Kaapua TikTokissa, se on Kaapeli. Käykää seuraa sitä. Tai sit toisella nimellä Servaaja siinä ylhäällä. Servaaja 11, joo. Joo. Ja kannattaa katsoa Kiito Gangin se shorts-video, niin saatte lisätietoa Clanista. Niin, miten liittyy ja niinku silleen. Ja Niin. sitten meidän Clanin tän YouTube-kanavan tiedoissa lukee, että miten pääset muuhun kontaktiin. Mennäänkö hyppääkö vaikka retaarromiin? Joo, hypätään heti vaan. Ajattelin eilen olkopäivän sopivasti. Haulikko heti ländiin. 0 asetta ländiin. Hyvää työtä, Kaapa. Jep. Tätä vauhtia pysyt hyvin elos. Joo, en mä oo mihinkään kuolemassa. Niin, et me ollaan... Minä en halua kuolla. Laittakaa tämän videon kommentteihin, ollaanko me paras duo. Ja, mut sanotaankin kyllä me ollaan vai mitä, Kaapa? Niin. Mikko varmaan tulee kommentoimaan tähän videoon, että ette oo maan paras. Tuskin se löytää tätä kanavaa. Jos sulla on asiaa ja haluatte tulla meidän Claniin, niin käykää laittaa YVS Kaapeli TikTok-kanavalle viestiä. Tai sit me pläännetään tehdä tän kohta tai jotain IG-kanavankin tähän, että voitte siellä käydä DM:s muhun. Ja muhun. Tai siis meihin. Tai sit DM käy IG:s Lukas KN. Mulla on kyllä yksityinen. 28. Jäi. Mä oon ihan kräkki. Ai! Mitä tän aimi? Mulla on 0 pallaa. Ei 0 pallaa. No en muuten varmaan mihinkään kuolemassa. No joo, et kyllä kuoletaan totta. Minä en kuole mihinkään vai ei mitään niemi. Kyllä, juuri näin. Me ei kuolla mihinkään. Voitte tulla myös, jos... Eiku, no niin no. Kräkki. Ja niin mehän voitais tehdä myös silleen, että me voitais jonain päivänä tehdä sellaisia, että otetaan kaikki, jotka haluu uskaltaa ottaa 2v2, niin voi tulla. Siihen sä tarvit tuon. Sekä sitten Tai sitten kun saa... meihin. Sitten kun saadaan trio, niin sit voi ottaa myös trio v trio, mutta ei olla vielä ainakaan saamassa. Ja sit jos haluatte niinku Claniin, niin Clanitestit on erikseen ja niinku meidän trioksi tai squadiksi, niin nekin on erikseen. Kräkki. Nice. Jäi! Tulkaa
haastaa. Tulkaa kaikki botit haastaa vai mitä Kaikki Niemi? tänne vaan, kaikki tänne vaan. Tulkaa. Kaikki vaan tänne, jos uskallat. Niemi. Mitä? Pitäisikö jotenkin testaa silleen, että laittaa mun näytönkin silleen, että näkyisi? Pystyyköhän? Musta se on mahdollista. Sen pystyy jakaa. Ellei taas me ollaan jossain niinku... onks sulla kameraa? On. Ei mut niinku ihan... Puhelimessa. GoPro on. Mä voin oikeastaan tehdä silleen, että jos otaisit Discordin sun koneelle, niin sä voisit striimaa sieltä ja mä voisin jakaa, jos me striimattais, niin mä voisin pistää siihen sen näytön. Tai niinku sen... Pistää sen sun näytön, jokaisen näytön sinne, jos mä voisin yhdistää niinku ikkunakaappauksen sen. Mutta ei mulla oo pleikas Discord. Mulla ei oo pleikas Discordia. Sä voit kyllä puhelimesta. En mä tiedä mitä, ei siinä oo järkeä. Mäkin pystyisin varmaan nyt live-striimaan samalla. No me ehkä voi jotain isompia live... Jos jotain niinku isompia jotain... Esimerkiksi sit kun me hitataan 10 seuraajaa, me voidaan tehdä joku tunnin live-striimi vaikka. Sitten kun jos saa jos saa ennen joulua 100 seuraajaa, niin luvataan tehdä joku spessu. Ei koota, jos me sit kun me saadaan 100 seuraajaa, niin face reveal. Niin mut ennen mitä? Ei tarvi, kunhan me saadaan, nimittäin se innekin tulee menee. Niin no. Sit kun 100 seuraajaa, niin face reveal, me molemmat. Me voidaan... Mun crash-padit. Mä voin Niemitä... Tehdäänkö 5 asti? Ai mitä? Live. No sitten... Ei muistakaan 10 seuraajaa, niin tulee... Oh fuck tää kämppi, tunnin live-spessu. Missä tää on? 20. Tuu auttaa Niemi. Missä se on? Tuolla. Pusketaan. Lähtee karkuun. Missä se jokaisen sotin? Träkki ilmasta! Näit ton! 20. Kaikki katsoi sielläkin ton. Te näette ton. Right. Mulla on selkää täällä. Kaupo helppiä, mulla on selkää. Venä. Tuun tosta crashpadista. Menen tohon. Ei perse. Mua ammutata. Ei perse, mua tultiin selkää. Mä avasin tän, niin mua tultiin selkää. Finaalaan. Perse. Onko ne molemmat siellä vai? No yritin vaan suplia, täällä oli shockwavein kaupu selkää. Toi on säijä. Sookeri. Joo. Joo, tulkaa nopeesti Se jotain luuttia tohon. No mä haluan sit medarin ainakin. Siinä on meidän. Vähintään. Ei juma, nyt tähti tonne. Noniin. Joo! Eihin kato, mä voin ottaa HP tosta. Mutta noin voi jo enää. Reva. Älä liiku muuta. Yritti osua. Tulee! Joo, ei oo hiiliä. Haluatko ison? Ota noi crashpadit, Kaapo. Ota noi crashpadit. Tuuppas tänne! Tulkaa! Mä lähden... Siis... Mä tilttiin, koska tuolla on hyvät fullfatit. Kerran mä kävin tappaamaan
Ja sikana. Onks sulla SMG-paukkui, Kaapo? On, heittää jos tarvit. Joo, Ei kun mulla on Venäjä mä aika katon. On mulla vaikka kuinka paljon. Jos... Ai! Mitä nää tekee? Mikä aimi? Joo. Ei ne tänne asti tuu enää, ei tänne asti tuu. Ei niillä movementtia enää, mutta täällä on lisää tyyppejä sitten täällä. Ai ei tuu vai? Tuolla tulee gliderilla. Mitä? Tää himolin pyllyä. Himolin pyllyä. Mulla on 6 crashpadia. Ei mun. Vaan tähän. Haluatko yhden crashpadin? En mä, mulla on 8. Ei. Minä auttaa. Hei, tuu tosta. Tuolla on Venä. Mä en halua tosta nipaamaan. Nari, Kimi. Koska? Mikä sai hunnari? Onks sulla snipun paukkuu sit niinku millään chanssilla yhtään? Meikä on 0. Mulla ehkä. No. Ei mulla oo yhtään, mut tulee. Tapetaan nää tosta. Tos on. 50, 80, mennään hyökkää. Palalam. Padram. Ihan kräkki. Räkki! Tulee. On me. Okei, mä yritin ihan saakelilyvyksen defaultin. Mä menen tsekkaan, onks siellä mitään semmoisen takantoa. Tässä on. Miks nää puraa yhes minua? Jäi! 200! Joo, Venä. Kato, mä tuun sinne. Venä! Mä kuolen! Puskee tulee ihan varmasti. Mulla on taktikali liila. Meikä tappoo yhden myös siellä. Tulee tuolta laidaa. Tippu tohon boksiin. Ai! Kiva taimit näillä aina. Hyökätäänkö? Joo, pälvä. Ja lähti karkuun tietysti. Kräkki. Tossan. Joo, talos passi! Meikä on tässä. Joo, miten Mihin nää sä kuolit? Mihin sä snaippaa? Nää kuolit? snaip. Ja nyt tulee, mä holdan. Älä kuole, täpinaa minut. Pam. Ei ku Reborn Disablas. Tuossa puskas on joku. Varmaan se default. Siinä on minei. Pysty. Ei haittaa. Vedävä suoraan.
I am the pippuri, skippidely burb. The Ligmon. Nyt on niitä makea. Damn, tää siinä pistooli pitää ihan saatanasti. Mä vedin just vielä kyllä 10 paukulla sinisellä combat pistolilla joku 500 tuohon ja päähän. Vielä paukulla. Herranjumala. Joo, eiköhän oteta klippaa näitä lisää. Mennään heti vaikka tonne. Vähän Ladelandi, mut no. Mä vedän niin Ladelandin, että me ikottaa tästä aseen ja mennään tappaa net heti. Tossa on. Eikä se aseen? Ei. Tuu vaan tappaa näitä, tuu munkaan tappaa näitä. Mulla ei oo raksaa, ei kun mun raksaa, mulla ei ollut vaan puuta. Jäi! Missä siitä? Mä tuhlasin tätä ajat paukun. Kato. Eikö mene puskee heti? Pysy sä vaan elossa, mä menen puskee. Joo, tuu säkin puskee munkaan näitä. Tässä on ainakin ystäs mun ovenneissa, jos haluat tulla auttaa. Täällä on luutti ainakin täällä. Joo, tässä on hullut vai. Mennään näihin. Se on luutti, eikä ihmee. Varo siinä sun takana. 3-4. Mulla on liilas nipu, mä en saa kuolla. Jää! Nolla pallaa. Nyt mennään tappaa. Kohta mulla on kyllä nolla pallaa. Joo, tosta tulee näköjään vaihtaa. Näitä on niin ligmoja ihan oikein. Onks mä nyt taas ihan sikahikinen vai mitä? Joo. Ei kärrää mua kyllä ihan puolella. Onks se hyvä juttu? Totta kai se on hyvä juttu. Arvaa miksi sä oot ehkä mun paras duo sen takia, koska Tarzan on hirveä ADHD-rälli. Niin. Se oikein kuittaa niinku heti. Me saatais yksi velaaja meidän klääniin. Mut se ei vaan pelaa paljon, niin sen... Oi! Joo, tää yksi on ihan kräkki, mut sit tulee sen kaveri vielä tappamaan minut. Joo, mä lähden karkuun. Pinkeli ponkeli. Tää peli on ihan vinksin vonksi. Mut 3 tappoa onneksi. Ois pitänyt... Ei, mulla ei ollut raksaa. Tuolla on lako. Oh. Ne on täällä sisällä kaikki. Mennään tappoon. On me. 2 äijää on me. Ei tää on krekki tää äijä. Nää ei saa finaa mua. Mennään tuttu. Tunnellos. Ai mä tuun tästä, rikotaan seinä. Mä pääsen tästä ovesta. Mä kuolen kaapu ihan just. Venä. Kyllä tässä pläseitä jotain. Ja mä amden koko puoli. Nolla pallaa. No kun mä menin ton päällä, mutta 0 pallaa, niin en pysty. Mä olisin saanut tapettua tämän. No plussasin sitä yhden. Mulla on rank protected. Joo. Alla pallaa. Leevi alkoi seuraa kiitokängiä TikTokissa. Leevi alkoi seuraa kiitokängiä TikTokissa. Joo. Kova. Se on kyllä Sigma Balls ehkä. Se oli meidän eka seuraaja. Kyllä mä teen Instagram-platformin ainakin yritän.
Mulla on uusi tili. Käyttäjänimi. Kiitos. Luodaanko TikTokki käyttäjäkin? Meillä on TikTok-käyttäjä. No kun mä en oo vielä päässyt siihen. What's your money gonna away me home? I know. Paljon kello? Mennään mä käyn tsekkaa yhden jutun. Joo, David, mä sit lopetan tän videon tän pelin jälkeen, että mä tekin sitä Instagramia tällä hetkellä. Julkinen. Lisää profiilikuva. Lisää kuva. Mä tein niin ikään, käykää seuraa Kiitogängiä Instagramissa. Käykää seuraa Kiitogängiä Instagramissa. Mä voin tappaa täältä yhden. Mä tapoin yhden just. Kohta mä tapan toisen. Ei saakka, mä menin tänään niin loviksi, sekin veti mut niin loviksi. Nyt mä ammutan selkää! Mä jaksa. Kaapo, nyt apuu. No kato! Mä reloadaanpa. Miten täällä on? Tapetaan tää. Tapa tää. No tappaa tää keltainen herra, se on 20 HP. Tapa se. Ammu se, hyvä. Jos käytte seuraa meitä jos te käytte seuraa meitä Instagramissa ja TikTokissa, niin ootte alakkoja. Mun legetsesti. Mä avaan sen, mä katon vaan mitä se tulee. Oi, saatiin onnekasta. Tulee saulikkoa vielä. No venä. Mä laitan mehujään. Tein itse mehujään. Laitan puoleksi tunniksi pakkaseen, niin sit tuli ihan kuin lunta. Kun mä söin sitä tossa. Sen takia mä olin... Oho. Haluut sä sen? Saanko mä kuuta? Ei. Mulla on yksi. Mulla on. Ja pommu itse asiassa. Bye. How was my carry home? What's my carry home? I don't wear a shadow, bad, push it, bad, bye. Näit sä ton? Mulle rocket lämsy. Mutta tää mun vanha, mä täytin vaan paukku. Bad, bye. Kyllä mä näin tätä, Joo. Haulikko. Tuossa on ladattu rocket launcheri. Tässä on vähän ammoakin. No mä vaan tapan tän lyhyen tosta.
24 päähän. Eiku ei päähän. Tää mä en osun. On mi, Kai on mi. Superhirmus. Äijä poraa ihan huolella. Bro, tää poraa tuolla saakelin autosotkanilla. Oh my god. Tää saada mun kamat. Siellä on joku. Mutta saada mun kamat takas. Tuo. Kamat on tuolla. Mitä tää on 1 HP? Toinen on 1 HP. Toinenkin, millä mä pääsin jältiin. Mennä suoraan. Mennään mä käyn hakemaan toisen lumijuton. Miten mä en 2 rank protectoria? No, mä lopetan tämän videon nyt tähän. Muistakaa tykätä tästä videosta, tilatkaa tää kanava ja muistakaa 10 seuraajaa on tunnin live ja sitten taas 100 seuraajaa meidän Facebookilla, joten muistakaa tilata ja tykätä ja mutta joo, nähdään sitten seuraavassa videossa, joo, moro.